No niin. Olen lähtenyt niin sanotulle koereissulle tässä kohtaa. Olen pakannut melkein semmoisen määrän tavaraa kyytiin, mitä Norjassa tarvitaan. Muutamia asioita mä otin ja unohdin tässä kohtaa. Ja ne ei haittaa. Nyt ei tarvita tässä niitä asioita. Et tarvitse miettiä, tarvitse mä niitä oikeesti Norjassakaan. Laukkuihin jäi kyllä tilaa vielä laittaa. Siinä mahtuu kyllä tavaraa, mutta tässä olisi ihan hyvässä, että vähän ylimääräistä varaa sinne laukkuihin myöskin. Että jos tarvitsee matkalla jotain, kuljetellaan sen ruokaa tai vastaavaa. Nyt mä olen siis koereissulla ja mä menen Poriin, en suorinta tietä. Olen jo mutkitellut jonkin vertaa Ruskon kautta jo nousiaisiin ja nyt mä olen sitten kohta Taivassalossa ja Taivassalosta Uudenkaupungin kautta Raumalle ja mä katson, että löydän mä ne vanhat tiet sieltä vielä eteenpäin, mistä mä sinne Poriin ajelen. Ja koeleirityminen tehdään nyt sitten noitten mun kamojen kanssa niin kaverin takapihaa siellä Porissa. Olen sitten siellä 1 tai 2 yötä, en tiedä vielä. Tää on ehkä yhden yön jälkeen ehkä lähden kotiin takas tai sitten ajan jonnekin muualle. Ja siellä lyö tämmönen kotti tai sitten menen on toisen yö vielä siellä. Tai 3. Mistä sitä tietää? Täytyy olla tarkkana, ettei tässä ole vahingossa ylinopeutta. Joo. Mutta tämmösiä suunnitelmia olisi tässä kohtaa nyt sitten meikäläisellä. Pyörä kulkee nyt ainakin toistaiseksi nätisti. Sain kaikki kamatkin mahtuu. Kaikki kamat mitä tuossa mun selän takaa penkin päällä on, niin on käytännössä leirintäkamoja. Et jollei olisi ajatus nukkua tarvis makupussia tai tarvis nukkua teltassa tai jotain muuta vastaavaa, niin koko ton kasaan voisi jättää tosta selän takaa pois. Hyviä se kulkee sitten toista ainut murhe mitä niin sitten, että jos mä menen jonnekin hotelle, mun tarvitsee olla tonne sisälle silloin. Tai se, että kun mä oon pyörää jättää jonnekin, että joku varastaa ne. Siinä on kuitenkin sit telttaa kun satasen ja makupussi kun satasen ja laukut ja rangia maksanut joku 5-60 €. Mitä kaikki nyt melkein sekin voinut melkein 100 maksaa. Mut sanoisin, että varmaan anteeksi 300 € edes tavaraa kuitenkin on tuossa selän takaa sit taas varastettavissa. Tää käy aikamoinen tuuli ja aurinko paistaa ihan mukavasti kirkkaalta taivaalta. Lämpötila on 19 astetta eli tosi miellyttävä keli ajaa. Mä ajan Uuteenkaupunkiin vähän itse asiassa kiertotietä kun Turun suunnasta tulee. Mä ajoin ihan Uuteenkaupunkiin asti vaikka että aikaisemmin kääntyy tie ja siinä on välissä vielä semmosia myöskin mukavia pikkuteitä mutkapätkiä. Nyt mä oon vähän isompaa tietä ja Uudenkaupungin ja Taivassalon välinen tie on jotenkin kiva ajaa. Se on semmoista tasasta mutkaa koko ajan. Tää on kohtalaisen hyväkuntoinen tie sanoisinko. Ja se on musta soljua ja mukavaa tää ajaminen tässä tiellä. Vähän tännekin on näitä paikkauksia tullut nyt kyllä. Onneksi on paljon laitettu uutta asfalttia ainakin tuolla Turun seudulla nyt. Siellä on moni teitä niin kun sit lähiseudulla. Mitä tullaan sit vähän ympäristöön, niin pikkuteit on pistetty uuteen asfalttiin. Ja siellä on kiva ajaa. Tuossa olisi Helsingin ranta. Siellä on kivilouhos, mistä saadaan graniittia. En tiedä minne kaikkea sitä graniittia on mahtanut tuolta mennä maailmalle, mutta punaista graniittia siellä kuitenkin on louhittu ties kuin pitkä aikaa. Luonnosta tässä tiessä on myös se, että tässä on useampi lehmiä näkyy nyt myöskin. Että täällä on vielä ulkolaiduntavia lehmiä. Täällä on kyllä ihan hyvän olosia ravintoloita sanoin, mä oon nyt käynyt vähän tsekkaamassa. Sitten tänne on avattu tommonen uusi kahvila tuolla.
pitäisikö sen verran poiketa, kun se on matkan varrella, niin tämmönen motoristikahvila. Muistellaan varoittaa, että on mahdollisia oikeuttulia, eipä tää ruuhkaa kauheasti oo. Mennäs tosta pitkin. Jes tämä peruttele. Niin ei pysähdyn tämmösen Café Sakurantaan täällä Uudessakaupungissa. Mun mielestä on nyt tänä keväänä aloittanut tämmönen uusi motoristikahvila. Ollaan jotain toimintaa aikaisemmin ollut täällä jo. Mutta nyt on profiloitunut ihan motoristikahvilaksi. Kyseinen paikka. Tosi viihtyisä Suomen musiikki soi tuolla ja löytyis gluteenittomia tuotteitakin vielä. Ihan niin kuin tällaisen motoristin näkökulmasta ihan semmonen paikka mitä luvataan ja kannattaa pysähtyä. Jaha, taasko tulee junaa? Ja se oli se veturi mikä äsken tuli, niin tulee nyt toisesta suunnasta. Rikollisesti olisi ehtinyt menemään tossa, mutta saadaanpahan nyt seurata junan kulkemista. Kyllähän se vähän aina, että junasta ei koskaan ainakaan meikään ole täysin kasvanut aikuiseksi. Ne on aina yhtä kiinnostavia katsella niiden kulkemiset. Hitaasti tulee juna. Ihan loppus. Aha. Mitäs tää tarkoittaa? Ja meni takaisin kiinni. Olikohan joku vika nyt sit? Ilmiselvästikin. Koska ei varmaan mitään muutakaan nyt tuu sit. Nyt ollaan rikollisia. Minä jään odottelemaan niitten nousu. Joku muu selvittäköön ne auki. Hyvä puoli, että moottoripyörää pääsi kyllä näihin helposti kiertämään. Eiköhän tästäkin joku ala valittamaan, kun menet ja ajat tollatti törkeästi punaisten läpi. Mutta nyt en aja kiertoteit, ajan tätä vanhaa rantatietä pitkin Raumaalle ja tankkaan siellä ja sen jälkeen katson mitä reittiä Poriin sitten mennään.